Tämän vuosisuunnitelmapohjan avulla sinä arvioit ensin sinun edellistä vuottasi. Tämän jälkeen lähdet täyttämään vuosisuunnitelmaa eteenpäin ja rakentamaan seuraavan vuoden tavoitteitasi. Tämän jälkeen vuoden tavoitteet pilkotaan jokaiselle kuukaudelle ja aina jokaisen kuukauden jälkeen tarkastellaan onnistumista. Vuosisuunnitelmassa on myös huomioitu yrittäjän oma jaksaminen ja tätä myös arvioidaan joka kuukauden jälkeen. Toivon koko sydämestäni, että tästä vuosisuunnitelmasta on sinulle hyötyä.